Joo. Tervetuloa tänne kuuntelemaan tätä Mika Törön haastattelua. Mie oon Suvi Tikka, opiskelin kokiksi ja oon Pyron eli meidän opiskelijakunnan varapuheenjohtaja. Kerrotko Mika itsestäsi vähän jotain? No joo, Törön Mika, 44-vuotias Joensuusta. Yrittäjä, vahva mies, kisaaja ja toipuva addikti. Siinä on ehkä semmoiset lyhyesti ja ytimekkäästi. Joo. No ensimmäisenä kysymyksenä meillä on täällä, että piditkö koulun käynnistä? Se on. Sillä on kyllä hyvä lähtö. Kyllä mä nuorempana en kyllä hirveästi kyllä pitänyt koulun käynnistä. Varsinkaan silloin, kun mä en ollut laitoksissa. Että silloin mä kyllä lintsailin ja vastustin. Mulla oli tosi vaikea aina olla niin kuin isoissa luokissa, että ei riittänyt keskittyminen ollenkaan. Että joutuin kyllä aika useasti sitten häiriökäyttäytymisen vuosi aina niin kuin luokasta pihalle ja tarkikselle jouduin jo hyvin niin kuin kolmannella luokalla. Mutta jonkun verran sitten opin tykkäämään sitten tuossa laitoksissa. Koulukodissa oli ihan ok. Se opetus oli vähän erilaista, se oli mukautettu meille. Että parhaat tunnit on niin kuin liikunta, ruokatunti ja välitunti. Et siinä on ne parhaat tunnit, mistä niin kuin tykkäsi eniten. Et kyllä mä välillä tykkäsin ja välillä sitten ei. Et tietyt aineet oli semmoisia, mitä niin kuin ei kiinnostunut tehdä ollenkaan. Sitten osa oli sitten semmoisia, missä oli ihan niin kuin mukava niin kuin tehdä. Et joo. Niinhän se taittaa vähän kaikilla olla. Niin se varmaan. Miten pitää suhtautua siihen, että aloittaa koulun tai alan, mistä ei tunne ketään ja se pelottaa? Mistä kannattaisi aloittaa, että saisi tämän pelon taltutettua? No joo, varmaan. No itselläkin on kyllä paljon ollut niitä pelkoja, aina kun joutuu niin kuin uusiin tilanteisiin, niin kuin koulussa, kun muistelee vaikka, kun yritin valita sitä amiksen niin kuin puolta koulukodissa, että ei oikein tiennyt, että mille alalle menee, kun mikä ei niin kuin tuntunut niin kuin kiinnostavaa ja eikä niin kuin olisi halunnut tehdä mitään valintaa. Ja se niin kuin pelotti ylipäätään mennä sinne. Että mut kyllähän se on, niin kuin, että menee vaan niitä pelkoja päin ja menee niin kuin sinne kouluun. Että ainahan se on kaikki uusi asia, niin se niin kuin jännittää tai pelottaa, mutta sitten jos sä niin kuin löydät vaikka oikea ala itselle, mistä sä tykkäät tehdä, niin siellä on sitten niin kuin mukava olla ja tutustut sitten niihin uusiin ihmisiin. Että kyllä se mullakin se pää niin kuin syötti silloin niin kuin nuorempaa ja tälleen aikuisenapanakin, kun sitten menin opiskeliin, kun minua vähän painostettiin ja mä niin kuin pelkäsin tosi paljon lähteä opiskelemaan. Mä en ollut 20 vuotta opiskellut ja niin kuin mä sanoin, että eikö sinua mikään niin kuin kiinnosta sinne. Kelan naiset varmaan niin kuin puoli vuotta yritti jankata mulle, että mene nyt mikään johonkin. Mä olin ollut niin pitkään tuossa kuntouttavassa työtoiminnassa. He vaikka maksavat sulle, meet Islolle ja sitten kävin tutustumassa siellä. Ja se pelotti niin kuin tosi paljon semmoinen uusi juttu, että miten mä niin kuin pärjään ja miten mut otetaan sillä vastaan. Ja tietysti sitten kun sitä ei ole, se opiskelu ei ole kiinnostanut silloin nuorempana, niin sitten taas siihen uuteen lähteminen, niin se oli kyllä tosi jännittävää. Mutta sitten kun mä menin sinne luokkaan, niin oi vitsi, tämähän on siistiä ja täällä on niinku mukava olla. Ja sitten kun sä haluut niinku vähän sitä opiskelua, silloinhan se oli niinku siistiä. Että silleen mä pääsin siitä pelosta pois, kun menin tavallaan niitä asioita päin ja menin vaan niinku sinne opiskelemaan. Ja huomasin, että tykkää sitä porukasta ja siitä, mitä niin kuin opiskelee, että se olikin niin kuin miellyttävää. Että se pää aina välillä syöttää vähän vääränlaista informaatiota, mitä se niin kuin todellisuudessa sit on se opiskelu tai ne muut ihmiset siellä. Joo. Miten voisin kehittää luottamussuhdettani opettajien kanssa? No varmaan niin kuin kertomalla opettajille. Tarviiko niinku apua ja mikä on mennyt hyvin ja niinku juttelemalla varmaan ja keskustelemalla ja niinku, että luottaa niihin opettajiin, että ne niinku on sinun varten, että ne auttaa mitä ikinä niinku tarvii tehdä. Ja voihan niitä kehuakin välillä, että olet tehnyt hyvin, opettanut ja tämmöistä. Että varmaan sillä niinku keskustelun kautta, että joo, on niinku yhteydessä niihin opettajiin sitten. Sitten joku on laittanut tämmöisen kysymyksen, että minua pelottaa, mitä muut oppilaat ajattelevat minusta. Miten pääsisin näistä ajatuksista yli?
No joo. Tuo on tietysti itselläkin ollut niin kuin silloin nuorempana mä oon kokenut hyvin paljon semmoista niin kuin riittämättömyyttä ja mulla on ollut hirveä tarve niin kuin siihen, että mut niin kuin hyväksytään ja mitä muut musta niin kuin ajattelee silloin nuorempana ja se ei ollut niin kuin mitenkään hyvä fiilis, että kun sä teet itse, nyt niin kuin vanhempana on ymmärtänyt, että kun sä teet niin kuin itsellesi asioita, niin ei sun tarvii niin kuin ajatella mitä muut, tai niin kuin siitä, että mitä muut susta ajattelee. Pääasiassa sä tiedät itse, kuka sä oot, ja sun läheiset tietää, minkälainen sä niin kuin oot, niin ei sun tarvii niin kuin miettiä sitä, mitä ne muut susta on niin kuin mieltä, tai sille niin kuin antaa minkäänlaista tavallaan semmoista, varsinkaan niin kuin semmoista negatiivista tunnetta. Tuo on kyllä tärkeä neuvo muistaa. Mitä neuvoja antaisit juuri aloittaneelle yksinäiselle erityisopetusta tarvitsevalle opiskelijalle, jolla on pelkoja ja traumoja liittyen opiskeluun ja koulumaailmaan yleisesti? No joo, no toivottavasti saat sitä erityisopetusta, jos sitä niin kuin tarvitte. Ja sitten tietysti toivois, että niitä traumoja, mitä muuta siinä oli, että niitä olisi niin kuin, sitten pystyisi käsittelemään ihan niin kuin vaikka koulupsykologilla tai missä tahansa, että pääsis niin kuin tavallaan niistä peloista ja traumoista yli. Sitten jos niitä niin kuin jää yksinään vatvomaan, niin sitten ne harvemmin niin kuin sitten ratkee, että pyytäisi vaikka niin kuin ammattiapua niihin ja pääsis sitten sitä kautta niin kuin niistä pois. Joo. Miten päästä eroon toisten aiheuttamista suorituspaineista? No se just, että niin kuin tekee niin kuin itselle niitä juttuja, mistä tässä nyt ikinä on kyse, opiskelusta, urheilusta, mistä tahansa. Niin kun sä teet itselle sitä juttua, niin ei sun tarvii niin kuin tavallaan niin kuin miellyttää muita tai tehdä miten muut niin kuin haluaa sun tekevän. Että just se, että niin kuin oot niin kuin oma itsesi ja teet niitä omia juttuja siihen omaan tahtiin, että eikä niin kuin ajattele mitään muut ajattelee, vaan niin kuin keskittyy niin kuin siihen itseensä ja siihen niin kuin omaan tekemiseen, mikä on niin kuin hyvin tärkeää. Että se on tietysti semmoinen niin kuin miellyttäminen ja semmoinen, kun tulee jostain muualta se paine, niin sitten ei se tekeminenkään ole sitten ehkä välttämättä niin mielekästä. Että yrittää niin kuin keskittyä siihen omaan niin kuin tekemiseen ja omaan niin kuin itseensä. Niinpä. Sitten seuraavaksi olisi kysymys, että mitä Suomen vahvin mies pelkää? Niin. Pelko on aika vahva sana niin kuin tänä päivänä. Ehkä tänä päivänä tietysti se on semmoinen, että läheisille niin kuin sattuisi jotain. Se on ehkä semmoinen. Mutta en mäkään sitä niin kuin ajattele, että mä sitä niin kuin pelkäisin. Mutta ehkä se on niin kuin semmoinen, mikä on niin kuin lähimpänä, mikä niin kuin pelottaa. Että sitä ei ikinä niin kuin toivo semmoista, tai niin kuin itselle sattuu jotain terveydellisesti tai muuta. Että ne on varmasti ihan kaikilla. Kaikilla semmoisia, mutta ei tule nyt oikein mitään niin kuin muuta mieleen. Oletko kokenut pelon voittamista ja miten siinä onnistuit? No joo, no olen kyllä kokenut aika niin kuin monestikin. Ehkä niin kuin tietysti se iso on siitä, että on niin kuin lähtenyt tähän toipumisen tielle ja niin kuin tehnyt elämässään sen niin kuin muutoksen, että on ollut niin kuin laitoksessa ja rikollismaailmassa ja päihdemaailmassa 20 vuotta, eikä ollut niin kuin mitään hajua siitä niin kuin elämästä selvinpäin. Niin sen muutoksen tekeminen pelotti niin kuin aivan jumalattoman paljon, että en mä tuntenut ketään muuta kuin ne mun vanhat kaverit, ketkä oli rikollisia. Ei mulla ollut mitään tietoa niin kuin selvästä elämästä, että mun piti vaan niin kuin tavallaan luottaa siihen prosessiin, että siinä niin kuin käy hyvin, mutta se on ehkä ollut semmoinen isoin niin kuin semmoinen pelon voittaminen, mikä on sitten tuottanut älyttömän hyvän niin kuin taas tuloksen, että siihen on vaadittu se, että on niin kuin, on pitänyt niin kuin myöntää, että mulla on niin kuin ongelma ja mun pitää niin kuin pyytää siihen apua ja mä en niin kuin yksin pärjää. Ja se, että
pyydä apua, niin mä myös niin kuin otan sitä apua vastaan, niin se on se tärkeä pointti sitten siinä. Ja sitten kun näki niin kuin muiden ihmisten muutoksen, ketkä on selvinnyt vähän samanlaista tilanteesta, vähän rankemmista taustoista, erilaisista taustoista, niin se lievitti siinä alussa sitä omaa pelkoa, että okei, nämäkin on selvinnyt, niin mullakin on niin kuin mahdollisuus tavallaan siihen muutokseen. Mun ei tarvi niin paljon sitä niin kuin pelätä. Ja kyllähän sit kun aloitat elämään selvinpäin, ja laitoksessa oli helppo olla selvinpäin, mutta sitten kun muutit omilleen, niin sitten se niin kuin työ alkaa. Ja siinä oli kaikkia pelkoja, todella paljon sosiaalisen tilanteiden pelkoja, kaikki miten mä pystyn hoitamaan asiat, miten mä saan arjen pyörimään, pystynkö mä olemaan ihmisten kanssa tekemisissä muuta kuin toipuvien ihmisten kanssa, mutta niihin asioihin sitten niissä rupesi niinku tekemään niillä asioita. Mä menin paljon niitä pelkoja päin, menin sosiaalisiin tilanteihin, me järjestettiin vertaistukiryhmien kanssa semmoisia isoja tapahtuja, missä oli 100 toipuvaa addiktia, ja siellä eessä kun luit semmoisen lukukortin, niin tavallaan siinä hävisi. Se jännitti ja pelotti se tilanne niin kuin ihan äärettömän paljon silloin alussa, mutta ehkä siitä hetkestä asti mulla ei ole sitten ollut semmoista pelkoa niin kuin niihin sosiaalisiin tilanteisiin, että mä oon sitten niin kuin altistanut itsensä niihin. Ja paljon tehtiin uusia juttuja, mitä ei ollut koskaan aikaisemmin tehnyt, niin niistä mä oon niin kuin päässyt sitten niistä peloista, kaikista siitä elämän pelosta ja muusta, niin kuin yli tavallaan, että ei ole tarvinnut enää pelätä, vaan on niin kuin huomannut, että sä meet, vaikka sä pelkäät jotain uutta asiaa, niin sä meet sitä, teet sen jutun, sit mä huomasin siinä alussa, että voi hitsi, mitä hyvä olo mulle tuli tämän jälkeen, vaikka se tunne oli aivan karmiva ennen sitä niin kuin, mitä ikinä silloin teinkään, mutta sitten huomasin, miten paljon sitä sai aina hyvää, niin se ruokkii sitä niin kuin pelon niin kuin lievittämistä ja lähtee ne pelot niin kuin pois sitten. Se pitäisi vaan uskaltaa ottaa se askel sinne. Sehän se yleensä on se hankalin. Sehän se on se ensimmäinen. Miten voisin tukea ystävääni, jolla on itsetunto-ongelmia? No joo, se on niin kuin tässä varmaan se, että just sanoin, että sä niin kuin riität semmoisena kuin sä oot. Onpahan se, niin kuin se itsetunto, onko se ulkonäöstä tai jostain muusta asiasta, niin aina, että sä riität semmoisena kuin oot ja niin kuin yrittää niin kuin tsempata ja tukea. Ja sähän oot jo tuossa niin kuin kysyjä, niin varmasti parantaa sitä itsetuntoa. Joku on tämmöinen välittävä ystävä siinä. Ja sitten varmaan niin kuin kaiken näköisen tekemisen kautta, semmoisen mielekkään tekemisen kautta, semmoisia pieniä onnistumisia, niin siitä varmasti niin kuin se itsetunto niin kuin kohenee. Pieniä niin kuin onnistumisia tai isoja onnistumisia, semmoista tsemppaamista ja tukemista sitten siinä. Niin, ja muistuttaa just sitä ystävää siitä, että milloin on onnistunut kaikessa. Kyllä, kyllä. Mistä tiedän, keneen voin luottaa? No, se on varmaan vähän semmoinen henkilökohtainen juttu, että itse niin kuin ajattelen sen luottamuksen, että luottamuksen tavallaan tänä päivänä, että mähän luotan ihmisiin, kun mä oon niin kuin raittina, että ei ole niin kuin päihdemaailmassa on sitä kusettamista, valehtelemista, hyväksikäyttämistä, epärehellisyyttä. Niin tänä päivänä mä kyllä niin kuin luotan ihmisiin ja annan niin kuin kaikille ihmisille sen mahdollisuuden. Että sitten tietysti, jos sä petät sen luottamuksen vaikka valehtelemalla tai muulla tavalla, niin sitten se on sitten toinen juttu. Mutta kyllä mä pääsääntöisesti niin kuin haluan uskoa siihen ihmisen niin kuin hyvyyteen siihen, että se on niin kuin luottamuksen arvoinen. Eikä mua ole tarvinnut tässä niin kuin raittina ollessa niin kuin pettyä niin kuin siihen, että on niin kuin luottanut johonkin ihmiseen. Että kyllä se on vähän niin kuin itsestä kiinni. Tietysti jos toinen valehtelee ja muuta tämmöistä tulee, niin sittenhän sä et varmaan niin kuin luota siihen. Että se on vähän niin kuin semmoinen oma henkilökohtainen juttu sitten, että miten se pitää vaan niin kuin luottaa. Siinä se varmaan niin kuin on. Uskaltaa niin kuin luottaa.
Sitten kysyjä on yrittänyt nostaa itsetuntoa käymällä kuntosalilla, mutta muut pitivät ajatusta huvittavana ja hän lopetti salilla käynnin. Mitä ajattelet tästä? No en kyllä lähtisi niinku muuttamaan tai niinku lopettamaan, jos muut pitää sitä niinku huvittavana. Että eihän se ole se sun fiilis, jos saat niinku salilla hyvää fiilistä ja se sun itsetunto kohoon, niin sehän on todella hyvä juttu, että ehdottomasti niinku jatkaa. Että mullahan oli, mä aloitin niinku reenaamisen tässä niinku raittina, mulla oli niinku itsetunto aivan niinku nollissa. Mä en uskonut itseäni niinku oikeastaan niinku missään asiassa, oli näitä pelkoja ja sitten pahoja semmoisia riittämättömyyden tunnetta. Ja vaikka mä niinku reenasin ja kävin kisoissa, niin vaikka mä voitin ensimmäisen Suomen vahvin mies tittelin, niin silti mun pää syötti, että ei susta Mika niinku oo tähän, että et sä niinku pärjää täällä ja et sä niinku voita noita. Että se, mulla siinä niinku meni todella pitkään, että mä sain niinku semmoisen se itsetunnon niinku takaisin, koska tietysti kun on niinku pitkä tausta siitä että niinku on tavallaan mennyt perselleen kaikki asiat, niin se vaatii niinku paljon niitä onnistumisia ennen kuin se niinku palaa takaisin. Että ehdottomasti, jos sä tykkäät salilla käynnistä, niin sinne vaan, että ei sitä tarvii ajatella. Tai niinku, että mitä muut ajattelee siitä, vaikka ne pitää huvittavana sitä. Ehkä ne ei pysty käymään salilla, kun sinä käyt tai jotain muuta vastaamaan. Mutta ehdottomasti, jos se tuntuu hyvältä, niin onpa se mikä asia tahansa, niin sitä kannattaa niinku tehdä, jos sen sun itsetuntoa nostaa ja saat siitä niinku hyvän fiiliksi. Niin, ei kannata miettiä liikaa niitä muiden mielipiteitä. Eipä niinku ollenkaan. Että. Oliko sinulla itsellesi ongelmia itsetunnon kanssa kouluaikoina? Siitä tähän jo joo, no oli kouluaikoina oli kyllä tosi paljon niinku erilaisia niinku just sitä riittämättömyyden tunnetta ja sit semmoista miellyttämistä tosi paljon, että on ollut niinku, ja sit mä niinku ja aikuisiälläkin sitten tietysti minua kiusattiin koulukodissa niin paljon, että mulla jäi semmoinen niin kuin vähän niin kuin, ketkä mä näin vahvempana ihmisenä, tai niin kuin, mä niin kuin laitoin ihmiset vähän niin kuin yläpuolelle ja alapuolelle silloin aikaisemmin, niin mä pelkäsin sitten siviilissä tosi paljon semmoisia, ketkä mä niin kuin katsoin, että ne on vähän niin kuin minua vahvempia, ja mä niin kuin pelkäsin, että mä niin kuin paljastan sen oman niin kuin herkkyyden, mikä mulla on niinku tavallaan sisällä, että mä menin niinku hyvin niinku lukkoon. Enkä uskaltanut niinku oikein puhuakaan niiden kanssa, koska se kokemus siitä, kun minun oli silloin kiusattu, niin yleensä mitä tahansa mä vastasin, niin mä sain joko fyysistä väkivaltaa tai sitten niinku henkistä, mikä oli niinku pahempi, niin se jätti kyllä pahat jäljet kanssa siihen niinku itsetuntoon silloin niinku kouluaikana. Ja sitten, mikä tietysti jatkui pitkälle tuohon aikuisuuteenkin. Kuulostaa todella rankalta. No se oli se niinku tosi raskasta aikaa silloin kun oli koulukodissa ja siellä oli niinku tavallaan niitä vahvempia, ketkä niinku näytti sen kaapin paikan, niin saat niin altavastajana siinä, että se on ne on kyllä rankkoja kokemuksia. Sitten kuinka pitää itsensä kasassa paineen alla ja selvitä, kun päihden mörkö houkuttelee retkahtamaan heikolla hetkellä pitkän päihteettömyyden jälkeen? Niin, mä oon semmoisen oivalluksen aikoinaan hoidossa saanut, että onpahan se mikä asia tunnetila asia, mikä sulla on elämässä. Niin en mä niinku pysty ratkaisemaan tai poistamaan niitä sillä, että mä rupeisin käyttämään taas päihteitä. Että päinvastoin se tavallaan, ne asiat menee yleensä niinku huonompaan suuntaan, jos sillä yrittää niinku ratkaista niitä asioita. Ja tietysti en tiedä, minkälainen tausta on, että jos sulla olisi joku niinku ystävä, kehe ottaa yhteyttä ja pystyisi niinku puhumaan siitä, okay, että mun tekee mieli niinku nyt päihteitä, että sais sen tavallaan sen himon sieltä niin kuin ulos puhuttuu ja keskusteltuu jonkun kanssa, käydä vertaistukiryhmissä tai ottaa yhteyttä johonkin päihdetyöntekijään, mikä se sitten on, onko koulussa tai sitten päihdepalvelukeskuksella, että
kohan sen vaan tekee sen yhteydenoton johonkin ennen sitä ensimmäistä ryyppyä tai piikkiä tai pilleriä, että se ei niin kuin sitten lähtisi se homma niin kuin käsistä, että ei pitäisi niin kuin sisällään sitä niin kuin, että eikä olisi niin kuin yksin sen asian kanssa, se olisi niin kuin tärkeää, että sitten jos sä jäät yksin sen asian kanssa, niin sitten se herkästi se tulee vaan niitä negatiivisia keloja. Sitten sä et näekään kuin mitään muuta ratkaisua kuin sit sen päihteen ottamisen ja menet takaisin siihen samaan vanhaan. Mutta sitten jos sä puhut jonkun toipuvan kanssa, niin se kyllä osaa niinku sanoa sulle sitten, kannattaako se tehdä. Ja sitten se helpottaa paljon, kun sä saat puhuttua sen niinku ulos. Puhuminen on tässä varmaan semmoinen niin kuin avainasia, näkyväksi tuleminen, että ei jää yksin sen asian kanssa. No mites jos se on niin arka aihe, että siitä on todella vaikea puhua? Mitä neuvoa antaisit siihen, että uskaltaisi puhua siitä? No tavallaan, jos olisi joku luotettu henkilö, tai tietysti sitten on vaikea mennä jonkun tuntemattoman luo, jos se on niin kuin arka, tai sitten on helpompi mennä tuntemattoman luo, joka ei tiedä tavallaan niin tunne sinua, että ottaisi vaan niin kuin johonkin niin kuin yhteyttä. Se on se tärkeä juttu, että onpa se tuttu. Palveluitahan on paljon, vaikka niin kuin meillä vertaistukiryhmässä, niin se on kyllä tosi iso kynnys niin kuin tavallaan tulla sinne sitten varsinkin niin kuin ensimmäistä kertaa niin kuin yksin, mutta sitä voi vaikka soittaa johonkin auttavaan puhelimeen tai mihin vaan, missä saisi niinku sen asian vaan niinku sanottuun. Ja minunkin voi olla yhteydessä. Että ei tietenkin auta aina kun vaan on niinku mahdollista, niin oman kykyni mukaan, jos joku tuntuu, että tarvii jäisiä. Niin vertaistuki on kyllä tosi. Vertaistuki on, se on pitänyt minutkin tässä raittina. Niin sen takia, kun mehän saadaan apua, niin sen takia me niin kuin halutaan auttaa sitten muitakin. Niinpä. Onko mahdollista joskus vielä luottaa ihmisiin kaikkien pettymysten ja vaikeuksien jälkeen? No on. Vaikka se varmasti niin kuin siinä niin kuin hetkessä, kun on kokenut sitä pettymystä ja sitä mitä nyt ikinä onkin, niin varmasti tuntuu niin kuin todella, todella synkältä. Ja on tietysti varmaan vähän yksilökohtaista, mutta kyllä minä niin kuin pystyn henkilökohtaisesti sanomaan, että olen kokenut niin kuin pettymyksiä ja kaikkea sontaa niin kuin parinkymmentä vuoden ajan. Ja kyllä mä silti niin kuin pystyn tänä päivänä niin kuin luottamaan ihmisiä. Että eihän se mikään niin kuin helppo prosessi sitten ole, onpa se tilanne sitten mikä tahansa silloin, kun sulle on niin kuin valehdettu ja petetty luottamus. Ja ne on niin kuin kanssa niin kuin raskaita asioita ja aiheita. Niissä menee aina kaikilla se oma aikansa niin kuin toipuessa, että milloin pystyy sitten luottamaan. Mutta herkästi se jättää semmoisen ihmisiä sitten semmoisen, että niin kuin rupeaa epäilemään, että siinä menee niin kuin pitkään siihen, että pystyy niin kuin luottamaan siihen. Esimerkiksi vaikka minäkin, että kun on sekoillut parikymmentä vuotta tuolla, niin sitten kun mä raitistun, niin eihän niin kuin vaikka äitikään, niin sehän niin kuin uskonut varmaan heti, että sitä tulee, että se pelkkää sitä koko ajan, että milloin se tavallaan semmoinen retkahus tulee, että se varmaan vie niin kuin aina oma aikansa sitten. Niin, ja tässä ehkä pitää muistaa myös se, että jos joku on pettänyt sun luottamuksen, niin se ei tarkoita, että kaikki tulee. Sepä se. Mutta se varmaan tulee sitten, varmaan niin kuin uusien ihmisten kanssa ehkä se sitten tulee vielä niin. enemmän sitten, eikä välttämättä nyt ehkä niin kuin ystävien ja läheisten kanssa, mutta niin. Uusia ihmisten kanssa sitten. Ystävistä puheen ollen, mikä on mielestäsi tärkein ominaisuus ystävässä ja miksi? No, että on tukena hyvinä ja huonona aikoina ja sitten mitä huonommat jutut, niin sen parempi, että se huumori on äärimmäisen tärkeä siinä ystävyyssuhteessa ja tietysti Totta kai se niin kuin tavallaan se luottamus on semmoinen, että voi olla aina niin kuin yhteydessä ja voi sanoa mitään, vaan voi itkeä, nauraa, eikä tunnu siltä, että tämä olisi jotenkin huono juttu tai väärin tai se ahdistaisi jotenkin. Että pystyy niin kuin olemaan niin kuin oma itsensä ystävän kanssa, että ei tuntuu, että ei tarvitse niin kuin esittää mitään. Joo. Sitten pari kysymystä kiusaamiseen liittyen. Mitä haluaisit sanoa ihmisille, jotka kiusaavat koulussa muita? Niin,
se on aina hyvä asettaa sitten itsensä niinku niitä, ketä on kiusannut, että jos se sinun itseäsi kiusaa, että miltä se niinku sitten tuntuisi, että olisiko se heistä niinku mukavaa sitten, jos niinku heitä kiusattaisi. Että mieluummin niinku paljon niinku satutetaan sanoilla ja muulla, niin miksi me ei voitaisiin niinku kehua ihmisiä. Monesti se on just siitä, kun sä oot jotenkin vähän erilainen, niin siitä niinku kiusataan. Niin miksi me ei voida niinku kehua siitä, että sä oot niinku hienoa, että sä oot tämmönen ihminen. Että saataisiin niinku semmoista hyvää niinku mieltä, ja se olisi kaikillehan se olisi niinku hyvä. Että tietysti se tarvis hirveän asennemuutoksen ja muutoksen, mutta ihan kohan niinku yksikin sen niinku ymmärtäisi tavallaan, että se niillä sanoilla voi olla äärettömän kauaskantoiset seuraukset, mitä sä sanot niin kuin koulussa nuorille kiusaat, niin se voi niin kuin, sä voit niin kuin valita jonkun huonon väärän polun esimerkiksi elämässä sen niiden sanojen takia, jättää niin kuin pahoja traumoja niin kuin luulla jotenkin, että on epäonnistunut elämässä, vaikka näin ei ole, mutta ne satuttaa kyllä tosi paljon sitten. Joo, se voi olla vuosien mittainen. Vuosien mittainen, ja kyllä niitä kuulee, mitä moni niin kuin muistaa, mitä on sitten nuorena sanottu, niin ne muistetaan kyllä aikuisena. Aikuisena hyvin niin kuin helposti sitten. Se olisi hyvä kiusaajana kyllä muistaa se, että miten pitkäaikaiset seuraukset niillä voi kyllä olla. Miten voit toimia puolustajana, jos huomaat kiusaamista ympärilläsi? Tietysti puuttuu siihen. Ja sitten varsinkin jos koulussa se sanoo opettajille ja ketä siinä on niin kuin aikuisia lähellä, niin se olisi varmaan se tärkeä juttu. Että siihen niin kuin puututtaisiin heti, ettei annettaisi sen jatkuu. Mitä mieltä olet siitä, että onko kiusaajilla huono itsetunto, jonka he vain purkavat toisiin? No varmasti voi olla tätäkin ja sitten varmaan semmoista pahaa oloa. Mistä se niin kuin ikinä johtuu, ryhmäpaine on myös semmoinen, että on varmasti niin kuin monenlaista juttua sitten taustalla minkä takia niin kuin kiusataan. Ehkä on itse jouduttu kiusatuksi tai muuta. Että varmasti se niin kuin kumpuaa siitä jotenkin siitä omasta, että itsellä ei ole kaikki ihan hyviä, että sen takia sitten halutaan niin kuin kiusata ja niin kuin alentaa muita. Joo, oot varmaan jossain toisessa haastattelussa vastannut tähän, mutta minkä takia sinä kiusasit muita? Mä kiusasin aika paljon sen ryhmäpaineen takia. Sen takia piti valita tavallaan ne puolensa. Että minua kiusattiin, niin mun piti sitten joko jatkaa, että on kiusattu, tai sitten niin kuin ruveta kiusaamaan. Että ryhmäpaine teki niin kuin itsestä sen, että tuo on varmasti suurimmalla osalla just. Se niin kuin, joo, ei niin kuin halunnut jäädä enää siihen kiusaamisen niin kuin kierteessä, vaikka se niin kuin jatkui. Ja mulla tuntui pahalta niin kuin kiusata muuta. Ei se musta niin kuin hyvältä tuntunut. Toiset käskee, mitä sä niin kuin teet, niin että se, niin kuin, sehän tuntui tosi paskalta. Niin. Koska sä oot itse just kokenut sen saman, mitä toinen kokee sitten siinä, niin ei se niin kuin mitään herkkua ole. Sitten, miten menneisyytesi on vaikuttanut tavoitteisiisi ja unelmiisi tulevaisuudessa? Niin, mitä? Kyllähän se menneisyys, ei mulla ollut niin kuin menneisyydessähän mulla ei ollut mitään tavoitteita ja unelmia, mutta kuin sen, että mä saan niin kuin sen seuraavan annoksen, että ei ollut mitään muuta unelmaa ei siellä ollut, mutta eikä ollut tuossa raittiuden oikeastaan alussakaan. Alussakaan mä en aina koskaan niin kuin ollut semmoinen, että mä niin kuin näkisin jotenkin pitemmän päälle ja mulla olisi niin kuin unelmia ja tämmöisiä. Tietysti ensimmäiset tavoitteet tuli ja unelmat tietysti tämän urheilun myötä että siinä, että sais niin kuin kisata. Ja se unelma tietysti olla niin kuin maailman vahvin mies, kun tämän lajin aloittaa, niin sehän on se semmoinen ensimmäinen unelma, mutta kyllä se, niin kuin, se menneisyys vaikuttaa ehkä siihen aika paljon sillä tavalla, että kun mä peilaan siihen menneisyyttä, niin mä voin niin kuin hyvin sanoa, että mä niin kuin elän unelmaa, niin minkälaista niin kuin tavallaan se elämä on ollut ennen, niin tämähän on niin kuin enemmän kuin mä oon koskaan voinut toivoa, mitä mä oon niin kuin nyt jo saanut. Että
se varmaan sillä tavalla vaikuttaa siihen, että tänä päivänä niin kuin asiat niin kuin on niin kuin todella hyviä, että se menneisyys kun on ollut niin semmoista synkkää ja negatiivista ja epäonnistunut sen täyteistä ja et ole saanut niin kuin mitään aikaan, niin mitä mä tänä päivänä saan kokea, niin on jotain niin kuin, ihan niin kuin uskomatonta tavalla. Mä välillä aina mietinkin, että miten mulle niin kuin, miten mä pääsen tämmöisiin tilaisuuksiin ja kisaamaan ulkomaille, matkustelemaan, että aina saa välillä vähän niin kuin nipistää itseänsä, että onko tämä niin kuin totta. Että. Onko sulla tällä hetkellä jotakin unelmia, mitkä on vielä toteutumatta? No on yksi unelma, halusin päästä noista ulosottoveloista pois, että se on semmoinen menneisyys, mikä niin kuin vielä vaikuttaa tänäkin niin, päivänä. Niin, kummittelen. Sais niin kuin tavallaan sen pöydän vielä jossain vaiheessa puhtaaseen. Tietysti mulla on unelmana niin kuin se, että mä pääsisin mahdollisimman paljon matkustelemaan niin kuin Outin kanssa. Että se on se semmoinen niin kuin rikkaus, kun sä pääset näkemään erilaisia paikkoja. Että niinpä. Se on niin kuin semmoinen niin kuin jatkuva unelma, jota niin kuin toteuttaakin jonkun verran, mutta se on semmoinen. Noiden kisojen mukanahan siinä pääset nyt. No niiden mukana on päässyt montakohan eri maata, on varmaan yli 20 eri maata, oho, missä on niin kuin päässyt jo käymään. Mutta ne kisareissut, ne on vähän erilaisia sitten kuin lomareissut. Ne on tosi lyhyitä, että välillä saatetaan niin kuin perjantai-iltana olla niin kuin siellä paikan päällä hotellilla, lauantaina kisa, sunnuntai-aamuna lähettää, että siinä ei hirveästi niin kuin kerkeä näkemään. Se on kyllä tosi nopeampi siitä. On. Ja sitten välillä on silleen, että on, niin kuin sitten, on päivä kaksi siellä. Saattaa olla torstai, perjantai ja sitten sunnuntaina lähettää iltapäivällä. Pääsee näkemään. Meillä on aina onneksi jotain kuvauksia, niin me nähdään niin kuin yleensä siitä kaupungista, niin jotain me käydään jossain niin kuin semmoisessa paikassa, missä ne niin kuin nähtävyyksillä aina niin kuin jotain kuvaamassa. Et silleen näkee ripauksen sitä kulttuuria ja tutustuu tietysti aina uusia ihmisiä, sen maalaisia ihmisiä. Et ei ole kovin helppoa ollut kyllä ruveta puhumaan sitä englantia niin kuin noissa kisoissa ja haastatteluissa, mutta niin sitä on vaan siinäkin kehittynyt aika paljon, kun on uskaltanut niin kuin puhua ja saa vaan sen suunsa auki, niin kyllä ne sieltä jonkun sanan aina ymmärtää. Niin. Millaiset tekniikat ovat auttaneet sinua säilyttämään positiivisen mielen paineen alla? Varmaan se menneisyys auttaa minua aika paljon siinä. On vaan mulla mikä taas olotila, jos on niin kuin semmoinen vähän paskempi fiilis tai huonompi fiilis, niin monesti jos mä peilaan siihen menneisyyteen, niin sit mä huomaan, ai, eihän tässä nyt loppupelissä olekaan tavallaan niin kuin mitään hätää. Hätää niin kuin elämässä ja missään muussakaan asiassa, että koska mä oon kokenut niin paljon sitä semmoista negatiivista ja mä oon ollut tosi negatiivinen ja mulla on ollut niin huono olo itsensä kanssa siellä niin kuin menneisyydessä, niin mä en halua niin kuin tavallaan tuntea enää. Mä haluan tehdä niin kuin kaikki asiat toisin, että mun ei tarvi tuntea sitä vihaa, katkeruutta, pelkoa, häpeää, syyllisyyttä, mitkä niin kuin niiden ympärillä niin kuin pyörisi tavallaan se elämä siellä niin kuin menneisyydessä, niin tänä päivänä niin kuin ei halua niitä kokea, niin se auttaa minua ehkä eniten siinä positiivisessa, niin kuin, että saa niin kuin sen positiivisen mielen. Ja sitten tietysti huonot huumorijutut, niin sehän pitää aina virkkeenä, jos on vähän tilannekomikkaa jollain ja sitten se vähän niin kuin heittää siitä huumoria, niin sitten sekin saattaa niin kuin laukasta sitten tilanteen. Monilla on varmasti semmoinen ongelma, että vaikka nykyisin menisikin hyvin, niin menneisyys kummittelee. Niin tässä on kysytty, että miten olet oppinut hyväksymään itsesi ja menneisyyttesi kaikki ne kokemuksineen? No, se on kyllä ollut aika, se ei ole kyllä ollut helppoa, mutta se on ollut kyllä antoisaa, että on pitänyt niin kuin käsitellä paljon asioita ja puhua ja kirjoittaa. Mulla on semmoinen niin kuin
ystävyyssuhde, mikä tulee tältä vertaistukiryhmästä. Mulla on semmoinen kummi, kelle mä niin kuin kerron kaikki mun synkimmät ja parhaimmat ja salaisuudet ja kaikki niin kuin jutut, mitä siellä on tehty, että ne käsitellään niin kuin ne menneisyyden jutut, ja se sitten vastaa, se ei niin kuin arvostele eikä niin kuin mitenkään. Se vaan kertoo niin kuin oman kokemuksen niihin, mitä mä niin kuin kerron, mitä mä oon tehnyt. Ja sitä kautta niin kuin on sitten saanut semmoisen ison kivirepun niin kuin tyhjennetty selästä ja sydämestä, että on niin kuin tajunnut, että sä et vaan niin kuin saa niitä tehtyjä juttuja tekemättömäksi millään. Että sä oot tehnyt ne asiat, ja se pitää niinku tavallaan hyväksyä. Ja se menneisyys on muovannut semmoiseksi, mikä mä oon niinku tänä päivänä. Et en mä halua semmoisia asioita enää niinku ikinä tehdä, ja yritän sitten taas muille kertoa, että ei ehkä kannata toimia niinku näin. Ja paljonhan se on sitä puhumista ja siitä, että sä uskallat niinku avautua jollekin. Oon tietysti kirjan kirjoittanut, niin se on aika rankka prosessi oli sekin, että sä niin kuin kirjoitat sen, mutta se just sitten, kun tässä puhuttiin sitä paineesta, mitä muut ihmiset sinua ajattelee, kun sä lykkäät siihen kaikki sun rankimmat teos siihen kirjan pöydälle, että mikä se on niin kuin se vastaanotto ja tuomitseeko ihmiset ja muuta, että sekin oli, mutta ne on kyllä kans auttanut paljon siinä prosessissa, että on niin kuin pystynyt niin kuin hyväksyä itsensä tänä päivänä semmoisena kuin on, että kyllä se on niin kuin pitkä prosessi ollut siihen, ja siihen on auttanut monta asiaa. Niin kuin nyt ehkä niin kuin vielä viimeisenä tämä parisuhde, mikä on niin kuin 9 kuukautta kestänyt, niin siinä on tavallaan päässyt monesta semmoista niin kuin tunnelukosta ja semmoista asiasta niin kuin eroa, mitkä on niin kuin vaivannut niin kuin oikeastaan pienestä pitää, että on hävinnyt tavallaan se riittämättömyyden tunne niin kuin kaikilta niin kuin osa-alueilta. Se on niin kuin ollut paljon just siihen parisuhteeseen liittyvää ja siihen, että kun ei ole, on ollut niin vaikea niin kuin kokea niin kuin rakkautta, koska olet niin kuin se sulkenut niin koko ajan niin kuin ollut laitoksissa ja elänyt siinä rikollismaailmassa, niin sun on pitänyt niin kuin olla koko ajan joku muu, mitä sä niin kuin todellisuudessa itse oot. Et oikein pysty päästämään ketään niin kuin lähelle, etkä niin kuin näyttämään sitä omaa herkkyyttäs. Niin sit nyt kun saa niin kuin olla oma itsensä ja nyt on niin kuin saa kokea sitä rakkautta ja läheisyyttä, että se ei tunnu niin kuin ahistavalta eikä miltä, niin se on kyllä ollut aika siisti kokemus, ja se on auttanut myös paljon siinä itsensä niin kuin hyväksymisessä kanssa. Mutta kyllä se, niinku se just se puhuminen ja se, että sä niinku kerrot ne kaikki asiat, mitä sulla siellä on ollut, mitkä sinun niinku vaivaa päässä. Että ne kun päästät ulos ja joku niihin jotain sanoo, niin sitten se helpotus on ihan niinku älytö. Että kyllähän mäkin välillä niinku kelailen niitä. Tietysti käyn paljon puhumassa, niin käyn sitä menneisyyttä läpi, niin sitten ne tulee ne vanhat teot aina mieleen, ja sitä välillä ihmettelee, niin kuin miettii, että ei vitsi, että miten mä oon niin kuin pystynyt tekemään tämmöisiä asioita siellä. Että se niin kuin tavallaan on koko ajan niin kuin paljon niin kuin kaukaisempi se asia siitä. Mutta niin alkaa tuntua, että joku muu ihminen olisi tehnyt. On, niin. Alatko se olla hyväksynyt sun menneisyyden? Kyllä mä oon alkanut niin kuin hyväksymään sen. Ei voi niin kuin muuttaa millään tavalla. Niin se pitää niin kuin kääntää se niin kuin voimavaraksi sitten. Varsinkin niin kuin, jos auttaa muita, niin itsellä on niin kuin aika raffeja kokemuksia sieltä, niin sitten pystyy niin kuin auttamaan sillä muulle. Et yrittää kääntää sen voimavaraksi. Niin. Näkyykö lapsuus ja nuoruus enää arjessasi tänä päivänä? En tiedä, näkyykö se niin kuin enää. Ei ole varmaan sitä määrää energiaa kuin oli silloin lapsena enää. Et varmaan siinä mielessä. En tiedä, näkyykö niin kuin millään tavalla arjessa.
En tiedä, onko tässä tarkoitettu, että ne kokemukset, mitä koit silloin, niin näkyykö ne vielä? Ne ei varmaan näy niin kuin arjessa niin kuin millään tavalla. Että. Joo. No sitten on tämä kaikista eniten kysytty kysymys, eli paljonko nousee penkistä? Oho, se oli jätetty viimeiseksi tänne. 205 kiloa. Joo. No niin, siinä olikin meidän kysymykset. Kiitos paljon Mika Törö tästä haastattelusta. Kiitoksia. Kiitos. Onko teillä kellään mitään kysymyksiä? Jaa, mikä mielipide sammakoista? On ne vähän iljättäviä. No, on ne varmasti mukavia. On ne vähän semmosia limasia. Se on se mukava asia. Sekö on, okei. Okay. Meikä ei ne ole sitten niin limasen ystävä. Olen käynyt. Mikä mielipide? No ei ollut kyllä ihan suosikkeja. Sanottaa, siinä oli hyviä juttuja, mutta ei ehkä omaan makuun semmoinen. Nauroin kyllä muutaman kerran, mutta ehkä semmoinen 3,5/10. Kuinka paljon sinä painat? 180. Sitten oli siinä. Haluaisitko itse tullut Suomen vahvimmaksi mieheksi vai miten se tapahtui? Ai niin, mitä? Mitenkä sä päädyit Suomen vahvimmaksi mieheksi? Ai miten päädyin Suomen vahvimmaksi mieheksi? No silloin päihdekuntoutuksessa menin tuon Kinnusen Ilkan treeneihin silloin 2016 ja Ilkka on 30 vuotta ollut tässä vahvamiesskeneessä niin kuin mukana ja se sitten kysyi multa sen reenin päätöstä, haluaisitko maailman vahvimmaksi mieheksi ja siitä meidän yhteistyö alkoi, että Ilkka antoi mulle ohjelman ja sitten mä rupesin reenaamaan ja sitten tehtiin niin kuin loppuvuodesta silloin 2016 suunnitelma, että ensi vuonna kisataan sitten Suomen vahvimmassa ja siitä se alkoi sitten. Ekana vuonna olin neljäs ja toisena vuonna sitten voiti. Että siitä se lähti. Mutta mitenkä, niin kun ajattelet, aina sitä ensimmäisenä ajattelet, että haluaa olla se maailman paras. Onko sulla vaan nyt, että sulla on ihan tarpeeksi se, että olet Suomen vahvin, vai haluaisitko se vielä joskus olla maailman vahvin vielä? No olisi se niin kuin semmoinen unelma, että pystyisi olemaan maailman vahvi. Ei se mulle mikään pakkomieleen ole, mutta sitä vartenhan mä niin kuin reenaan sitten, että olisin mahdollisimman paras versio itsestä. Että ihan sama kuinka hyvä minä olen, niin siellä saattaa olla aika monta sitten taas parempaa kuin minä. Että siihen ei voi hirveästi vaikuttaa, että pystyy vaan niin kuin vaikuttaa siihen, että missä kunnossa itse on. Mutta olisi se aika siisti titteli. Mutta on tämä kyllä ihan hieno tämä Suomen vahvinkin mies titteli, että on se. Hieno sijoitus oli tuokin nyt. Kolmas, joo. Ehkä ihan en ole tyytyväinen siihen, mutta no, urheilu on välillä semmoista. Tämä on ainakaan viimeinen. No en ole. Sometimes good, sometimes shit. Niin se meni. Siellä. Ehkä niin kuin nuoruudesta asti niin semmoinen pora kuulostaisi aika mukavalta, semmoinen saari tuolla jossain, keskellä ei mitään. Se olisi aika siisti paikka. Ja onko se niin kuin trooppinen paikka? On. Jollekin just tuommoiselle paratiisisaarelle. Karibialla on kerran Curacaolla käynyt kisoissa, että se oli aika hieno paikka. Mutta mahdollisimman niin kuin laajasti nähdä sitä maailmaa. Onko sinulla harrastuksia tämän? Mun lisäksi? No, uiminen, saunominen, avantouinti, padeli, sulkapallo, pingis, sähly. Ai niin, jotain muuta kuin ei urheilu. No sit mä katon urheilu. ei tietysti hirveästi ole semmosia harrastuksia, mitkä ei jotenkin liitty sitten siihen niin kuin urheiluun.
Ehkä tietysti, no sekin tietysti, jos tekee vapaaehtoisen ja vetää reeni, niin kyllähän sekin tietysti liittyy vähän urheiluun. Että kyllä se urheilu on aika vahvasti niin kuin mulla elämässä niin kuin mukaan. Nimenäkin se on Törrö, sitten El Toro eli härkä. Kuinka paljon sinut Espanjassa käynyt ja oletko ihan lomalla? Kuitenkin sinut siellä 5 vuotta? Itse asiassa Espanjassa en ole käynyt, kun mentiin Gibraltarille, niin siinä niin kuin Malakkaan lennettiin ja se oli siinä niin kuin matkan varrella. Lempinimi tuli aikoinaan tuolta Hollannin kisasta, koska Törrö on aika vaikea sanoa niin kuin ulkomaalaisittain. Niin sitten siellä oli se toinen Champions League omistajasta sanoi sitten, että El Toro ja se heitti sen ja sitten se kävi se, kuka esittelee meitä aina kisaajat. Se kävi kysymässä siinä mun ensimmäisessä ulkomaan kisassa, että onko sulla lempinimeä. Mä sanoin, että ei ole mitään ujona poikana. Ja sitten 10-15 minuuttia sitten mä hipsin sen luokse ja sanoin, että El Toro. Sitten se laittoi sen siihen paperille ja sitten se niinku kuulutti mut El Torona. Ja sitten se hollantilaisyleisö kannusti ihan älyttömästi silloin. Mä olin ensikertalainen siellä kisoissa. Niin siitä se jäi sitten se El Toro. El Toro. El Toro. Pusken läpi harmman kiven, niin. Puskee läpi peltotilojen kanssa. Niin, no sepä se. Sieltä. Missä vaiheessa ja miten sä voit luottamaan itseäsi? En nyt ehkä osaa sanoa sitä vaihetta, mutta kyllä se varmaan tietynlainen luottamus alkoi tulemaan siinä, kun tajusin, että mulla lähti se päihteiden pakkomielle niin kuin päästä pois. Ja tuli semmoinen, että mä en niin kuin tarvii näitä päihteitä. Niin siinä tuli jonkunnäköinen luottamus siihen, mutta sitten niin kuin tavallaan, että miten se itseluottamus on kasvanut, niin siihen on kyllä mennyt niin kuin vuosia. En osaa niin kuin sanoa, että ehkä raittiiden vuosien kohdalla, niin olisiko 4-5 vuoden jälkeen sitten on niinku tullut semmoinen, että tässähän niinku käy hyvin ja on niinku semmoinen suht hyvä niinku itseluottamus. Että kyllä se pitkä prosessi niinku on, mutta ehkä se ensimmäinen sysäys oli sille, kun tajus, että ei tarvi enää päihteitä, niin silloin sitä jää moni asia niinku pois, että tietää, että pystyy tavallaan olemaan niin kuin luotettava ja jää se epärehellisyys ja kaikki tämmöinen niin kuin pois siitä elämästä. Olisiko se siinä? Se on varmaan siinä. Hyvä. Kiitos opiskelijoille, tosi hyvä. Kiitoksia, todella hyvä.